Moi, ja mä teen nyt videopinjärttelin kanavalle, ja meillä on saatu yksi uusi spetsi Iltatorjolta ja yksi pieni extra, ja sori kun ei ole tullut taas pitkään aikaa video, kun on ollut vähän kaikenlaista. Ja no, mäpä näytän sen ekstran teille vaikka ensin. Ja se ekstra näyttää tuolta. Se on tämmönen niinku iltasatakirja varmaan. Mä halusin käyttää oikeesti tätä näyttää ihan tietsikalta, mutta kun täällä on kato kuvaa ja niinku tekstiä, niin tää ei voi, joten mun kannattaa toisaisen olla niinku tossa on tohon pitäisi laittaa niinku sellaiset näppäimet, niin tää olisi tosi hyvä niinku tietokone. Ja sit se petsi. Oikeesti mä oon kysynyt hirveästi kavereilta, että voisitteko te antaa tai no vaihtaa tai voisin mä ostaa teiltä ton petsin niinku jollakin 2 €. Mut ne aina sanoo, että ne on niin ihania, että ne ei ikinä halua antaa. No eihän kukaan haluaisi antaa näitä. Siis nää on niin söpö. Tai nää on niin söpöjä, mutta tää on mun mielestä, tää on just niinku ruskea. Pudokit on yleensä mun mielestä sellaisia ruskeita. Mutta jos tää on valkoinen, niin mä en olisi halunnut oikein valkoista, mutta kyllä se olisi mulle käynyt silleen. Mutta tätä ruskeita mä oon aina etsinyt. Mun mielestä niinku, mä en käytä tätä tyttönä, vaikka täällä on ripset. Mä käytän tätä ihan niinku iskänä. Kyllä mä ehkä jossain niinku saatan käyttää tätä poikana, mutta siis äitinä, mutta enpä niin paljon. Ja tässä oli pieni tämmönen video. Ja laittakaa nyt teille kommentteihin, mitä videoita haluatte, koska mä en osaa tehdä mitään videoita, jos ei tule mitään ideoitakaan. Ja tänään saattaa tulla Candlelain kanssa video. Ehkä. En ole yhtään niin varma, että tuleeko. Mutta kiitos kun otitte videon ja tilatkaa kanavaa, jos haluatte nähdä niin kuin tätä esim. Naamaa ja pinjärttelin ja kaikkia muita, jotka täällä esiintyy. Ja tilatkaa Candlelain kanavaa ja kaikkia muitakin. Ja ei tässä paljon muuta kuin hyvää kesää kaikille. Ja koulu alkaa taas 2 viikon päästä. En halua kouluun. Kesä on ollut niin ihana, vaikka ei ollutkaan niin semmosia niinku hyviä kelejä. Mutta ei se siihen hyvät kelit mua niinku silleen vaivaa, vaan se, että on lomaa. Koska ei tarvitse tehdä mitään kouluaineita. Ja mä en ainakaan, siis mä soitan viulua, niin mä en oo ainakaan niinku soittanut viulua varmaan 1,5 kuukautta. Mä soitin eilen just vasta. Niin. Että aika vaan. Mutta ainahan oppii lisää. Kyllä mä osaan viulusta kaiken, kun mulle tulee uusi viulu. Niin. Ja joo. No. Hyvää kesää kaikille ja kiitos kun katsoitte videon. Moi moi!